Pääsiäisjuhla oli jo tulossa. Jeesus tiesi, että oli tullut se hetki, jolloin hänen oli määrä siirtyä tästä maailmasta Isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa, ja hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan, sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että Isä oli antanut kaiken hänen valtaansa, ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittansa, kietoi vyötäisilleen pellavaliinan. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Kun Jeesus tuli Simon Pietarin kohdalle, tämä sanoi, että Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi, tätä minkä nyt teen, sinä et vielä käsitä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi, jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Silloin Simon Pietari sanoi, Herra, älä pese vain jalkojani, pese myös kädet ja pää. Tähän Jeesus vastasi, se, joka on kylpenyt, ei tarvitse pesua, hän on jo puhdas. Ja te olette puhtaita, ette kuitenkaan kaikki. Jeesus tiesi, kuka hänet kavaltaisi, ja siksi hän sanoi, etteivät he kaikki olleet puhtaita. Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja asettui taas aterialle. Hän sanoi heille, ymmärrättekö te, mitä teille tein? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein teette, sehän minä olen. Jos nyt minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, tulee myös teidän pestä toistenne jalat. Minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittansa ja kietoi vyötäisilleen pellavaliinan. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Pestyään heidän jalkansa Jeesus puki viitan ylleen ja asettui taas aterialle. Mitä kaikkea näihin muutamaan lauseeseen mahtuukaan? Ensimmäisenä totta kai tulee mieleen Jeesuksen esimerkki. Meidän täytyy tehdä niin, jos kerta mestarimmekin on näin tehnyt. Aamen. Tässä ovat laki ja profeetat, kyllä. Mutta mitä muuta nämä lauseet pitääkään sisällään? Itse olen taas niin innoissani tästä evankeliumitekstistä, että en tässä paikallinen malta pysyä. Kuinka Raamattu oikeasti on täynnä niin ihania helmiä ja ihanaa teologiaa pienimmissäkin lauseissa. Käydään lause lauseelta läpi, mitä tässä kohtauksessa oikein tapahtuu. Mistä nämä lauseet kertoo? Ei vain pintapuolisesti, vaan syvimmässä merkityksessään. Niinpä Jeesus nousi aterialta. Jeesus nousi paikaltaan. Paikalta, jossa hänen oli hyvä olla. Mukava olla siinä. Hän oli siinä kyljellään makullaan ja söi. Oli aterialla. Mikä sen mukavampaa ollessa. Hän nautti. Jeesus oli mukavuuden ja hyvän olon tilassa. Mutta Jeesus nousi siitä. Nousi aterialta. Hän nousi omalta paikaltaan, jonne hän kuului. Voisi sanoa, että hän astui alas valtaistuimeltaan. Sitä tämä kuvastaa. Jeesus astuu alas paikaltaan. No entäs sitten? Riisui viittansa. Jeesus riisui viittansa.
viitan eli päällysvaatteen. Tuossa kulttuurissa ja totta kai myös meidän kulttuureissa me tunnistetaan ihminen yleensä tai ihmisen sosiaalinen ja taloudellinen asema monesti päällysvaatteista. Tuolloin varsinkin vaatteista huomasi, että oliko kyse kuninkaasta vai orjasta. No, Jeesuksella ei tietenkään siinä hetkessä ollut kuninkaan viittaa, mutta pointti on se, että Jeesus riisui tämän viittansa. Hän riisui sen asun, sen symbolin, josta kaikki olisivat tunnistaneet hänen arvonsa, asemansa, hierarkisen suhteensa muihin. Hän siis nousi aterialta, riisui viittansa. Tämä kuvastaa, kuinka Jeesus astui alas taivaasta. Kuten Filippiläiskirjassa lukee, hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Tai kuten Johanneksen evankeliumin alun sanat sanoo, alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona, ja sana oli Jumala, ja sana tuli lihaksi. Jeesus astui asemastaan pois, riisui sen aseman, joka hänellä oli. Lause jatkuu, ja kietoi vyötäisilleen pellava liinan. Riisui siis viittansa, vallan ja aseman merkkinsä ja kietoi vyötäisilleen pellava liinan. Pellava liina tähän vyötäisille, se oli palvelijan merkki, orjan merkki. Jeesus riisui oman viittansa, oman asemansa ja otti toisen aseman, orjan aseman. Eikä vaan minkä tahansa orjan, vaan orjien orjan. Jalkojen pesu, se oli alhaisimman palvelijan tai orjan tehtävä. Kaikista alhaisimman. Jeesuksen kulttuurissa jalat oli ihmisen likaisin osa. Totta kai kun ei ollut hienoja kenkiä niin kuin meillä nykyään, jalat tuli hyvin likaisiksi ja varsinkin kun ei ollut jätteiden huoltoa, ainakaan samanlaista kuin täällä, niin jalkoihin saattoi hiekan ja pölyn lisäksi tarttua ties sun mitä. Jalkojen pesu oli totisesti alhaisimman orjan hommaa. Ei opettajan, ei mestarin, saati kuninkaan. Jeesus siis nousee paikaltaan, riisuu viittansa, riisuu asemansa ja ottaa vyötäisilleen pellavan liinan, orjan osan. Paavalin Filippiläiskirjan sanat jatkuu. Hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä. Myös Jeesuksen omat sanat kaikuvat tässä kohtauksessa, kun hän sanoi, ei ihmisen poika tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Kohtaus jatkuu. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Jeesus pesi opetuslasten jalat puhtaiksi. Siinä oli hyvät 12 paria jalkoja, kenties toinen toistaan likaisempia. Jeesus pesi ne yksi kerrallaan. Hän pesi heidän likaisimmat, saastaisimmat osansa puhtaiksi. Ja Jeesuksen pestessä opetuslasten jalkoja, he tulivat yksi kerrallaan puhtaiksi, mutta Jeesuksen liina tuli joka jalan kohdalla entistä likaisemmaksi. Se kastui ja likaantui enemmän ja enemmän. Ja huomatkaa tosiaan, missä se liina oli. Se oli Jeesuksen vyötäisillä. Se oli hänessä kiinni. Jeesus siis siirsi opetuslasten lian ja saastan itsensä päälle. Jeesus otti heidän saastansa kirjaimellisesti kannettavakseen. Tässähän on täydellisesti kuvaus siitä, miten käy synneille. Näin käy totisesti myös meidän synneille. Jeesus ottaa ne itseensä kannettavakseen. Kuten Paavali kirjoittaa, hänet tehtiin synniksi vuoksemme. Hän tuli likaiseksi, jotta me oltaisiin puhtaat. Tämä voi toki monesti synnin tunnossa epäilyttää, että miksi Herra tulisi ja pesisi minut? Miksi hän koskisi minuun? Miksi hän tulisi minun lähelle?
Tämä näkyy hyvin Pietarin huudahduksessa, että sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Pietari tiesi oman sydämensä tilan ja sen, kuinka puhdas ja pyhä Jeesus oli. Tämä sama asenne kuului jo Pietarin sanoissa Jeesukselle, kun hän ensi kerran tapasi Jeesuksen. Että mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Mitä tehdä, kun meistä tuntuu kuin Pietarilta? No, mitä Jeesus vastasi? Sanoiko hän, hyvä on, menen pois? Ei sanonut. Hän sanoi, älä pelkää, minä teen sinusta ihmisten kalastajan. Vaikka Pietari oli syntiensä tähden ajamassa Jeesusta pois, Jeesus sanoikin, että ei, minä valitsen sinut. Samoin hän tekee kiirastorstaina. Hän ei jätä pesemättä Pietaria, vaan sanoo, että jos hän ei tee tätä, niin sitten Pietarilla ei ole osaa taivasten valtakunnassa. Jeesus siis painottaa, että tätä varten hän on tullut. Tämä orjan osa, joka hänellä on sitä varten, että hän voi ottaa meidät omikseen. Joten jos ja kun tuntuu, että olet mukamas liian syntinen Jeesukselle, niin Jeesus tuleekin aivan meidän viereen ja sanoo, että höpö, jalat tänne, ja rupeaa pesemään. Voitte olla varmoja, ettei mikään lika ole liian paha Jeesukselle. Ei ole likaa, jota hän ei voisi puhdistaa. Se on varmaa. Kuten Jesaja kirjoittaa, vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi. Vaikka ne ovat purppuranpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Tämä Jeesus on mahdollistanut ristin uhrillaan tulemalla synniksi puolestamme, kantamalla syntimme ristille. Kuten Filippiläiskirja jatkuu, hän alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. No mitäs pesemisen jälkeen tapahtuu? Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja asettui aterialle. Miten käy tahriintuneen pellava liinan? Pesun jälkeen Jeesus puki oman viittansa ylleen. No tämä tarkoittaa tietenkin, että hän heitti sen pesuliinan pois. Hän heitti sen likaisen rätin kokonaan pois. Aivan kuten hän heittää syntimme kokonaan pois. Poistaa ne täysin. Hän ei vaan siirrä niitä itseensä, ota kannettavakseen, vaan hän poistaa ne kertakaikkisesti. Jeesus otti lian kannettavakseen, mutta sen jälkeen, kun hän oli tehnyt sen, hän heitti liinan pois ja asettui yhteiselle aterialle. Eikä Jeesus enää mainitse tätä liinaa ollenkaan. Tämä tarkoittaa sitä, että kun me ollaan saatu anteeksi, niin ei pidä enää muistella näitä syntejä. Periaatteessa niitä ei edes voi muistella, koska niitä ei enää ole. Ne on poissa, kuten liinakin oli poissa. Kuten Jeesus heitti sen pois. Tai kuten profeetta Miika sanoo, sinä armahdat meitä yhä, poljet syntimme jalkojesi alle. Kaikki syntimme sinä heität meren syvyyteen. Tai Jeremia, minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntejään. Tai Jesaja, sinä rakastit minun sieluani, nostit minut kadotuksen kuopasta, sillä sinä heitit kaikki minun syntini selkäsi taa. Heitit kaikki minun syntini selkäsi taa. Aivan kuten Jeesus nakkasi liinan pois, eikä katsellut perään. Painakaa tämä oikeasti mieliinne, että Jeesus ei palaa niihin synteihin uudestaan. Ristillä Jeesus kertakaikkisesti kärsi syntiemme puolesta, kertakaikkisesti maksoi syntivelkamme. Meidän pelastuksemme ei ole meidän tekosiamme, vaan se on Jumalan teko. Jeesus puhdistaa meidät. Hän ei pyytänyt kiirastorstaina Pietarilta, että hei Pietari, jos sinä pesisit tuon Jaakobin ja Johanneksen, niin minä pesen nämä ja päästään nopeammin. Ei, vaan hän pesi kaikki itse. Yhtä lailla ristillä Jeesus kärsi itse. Pelastuksessa ei ole kyse Jeesuksen teosta plus meidän teoistamme.
Olkoon sydämessänne siis täysi rauha sen suhteen, että ei tarvitse itse pestä itseään, ansaita itse pelastusta. Saat ottaa sen vain uskolla vastaan. Ja uskolla saat tarttua myös siihen, mitä kaikkea muuta Jeesus tarjoaa. Aterialle istuminen takaisin kuvastaa, kuinka Jeesus pestyään istuu aterialle uudestaan. Sen jälkeen, kun hän on meidät pessy, hän istuu kanssamme, on meidän kanssa. Hän kutsuu meidät ehtoollispöytään, jossa saamme konkreettisesti muistutuksen hänen rakkaudestaan. Aterialle käyminen kuvastaa, kuinka Jeesus on oikeasti luonut ja kutsunut meidät yhteyteensä. Ateria myös kuvastaa tulevaa ylösnousemusta, sitä Karitsan hääateriaa eli taivasta, jossa voimme rakkaimpammekin vielä nähdä. Ja vielä viimeiseksi tämä viitan päälle pukeminen ja aterialle omalle paikalleen palaaminen kuvastaa totta kai, kuinka Jeesus palasi omaan kunniaansa, astui ylös taivaisiin, istuu Isän Jumalan oikealla puolella. Kuten Filippiläiskirjeen Kristus-hymni, jota olen tässä siteerannut, loppuu. Hän oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Jeesuksen nimeä kunnioittain on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Koska Jeesus on ylösnoussut ja istuu Isän oikealla puolella, saat olla 100% varma, että kaikki tämä on totta. Synti ja kuolema on voitettu. Se on totta. Niin sinun kuin meidän koko maailman osalta. Hyvät ystävät, näin olemme päässeet käsiksi vain muutaman pienen lauseen kautta Jeesuksen koko missioon, alusta loppuun saakka. Aivan sieltä Jeesuksen pre-eksistenssistä, eli sieltä kun hän oli olemassa ennen luomista ikuisuudessa Isän kanssa, aivan ylösnousemukseen asti ja sen jälkeiseen taivaaseen astumiseen. Pre-eksistenssistä taivaaseen astumiseen ja kaikki siltä väliltä, ihanasti ja kauniisti kuvattuna siinä, kuinka Jeesus pesi opetuslastensa jalat. Nousi aterialta, pesi ja palasi aterialle. Ainakin minun mielestä Raamattu on ihmeellinen kirja. Jumala on ihmeellinen. Tämmöisiä helmiä ja mitä kaikkea voikaan pakkautua muutamaan lauseeseen. Totisesti se on niin ihmeellinen, että nouskaamme tunnustamaan pyhässä hengessä Isä Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra.